Pontiac. ACS taputeltu. Lämpöongelmat ei. Yksi testi meni jo, toinen testi menee nyt. Kerättiin hitsaa ja tonne toi nippa tonne tehdaspaikkaan ja laittaa höyrylinja sinne niinku kuuluukin. Eli tämä. Ei vaikuttanut. Lämpö vaan pomppii, niin ilmakupla jää koko ajan jonnekin. Lisätään nyt paisari sinne systeemiin nopea. Tässä olisi 2 päivää aikaa, niin pitäisi olla Tampereella ja ajaa tällä autolla peräkärry perässä. Lähdetään kokeilemaan. Jos ei toimi, niin sitten täytyy kokeilla jotain. Ei hirveästi ole aikaa. Joo, ämpärille viettä. En tiedä, tuleeko tästä muuta kuin vittu sanomista. Siellä on nyt 5 minuutin viritelmä paisarisysteemi. Oho, nyt on paisari piripintaan täysin. Joo. Lyös tulille sen, niin käys testaamaan. Vesipumppu ainakin pumppaa pumpatakseen. Pumppaako se nyt itsensä sitten tyhjäksi asti vai mitä vittua? Jaffaa. No niin, sielläkin on nyt, kun se ei ole korkki kiinni, kun ei ole mitään kiinni. No laita kiinni, katsotaan mitä käy. Tee se itse, härveli. Ei auttanut. Ei vaikuttanut kyllä yhtään mitään. Lähdetään etsiä muualta. Hidastetaan vielä vesipumppu siihen normaaliin. Se ei ilmaa on, niin ei se tuu sieltä poiskaan, jos se pumppu huutaa ihan hulluna sen koko ajan. Olisiko kierto väärinpäin tai jotain ihan sekopäätä. Jotakin omituista. American Car Show piti tulla tällaista jotain, mitä täällä on täällä pussissa. Mä yritän tää paketin saada unboxattua. Boksat. Kattos. Fuck the Trailer Queens. Nää piti vissiin tulla siis tonne ACS, mutta ihan ei kerennyt, mutta nythän ne on ja Tampereelle sitten. Mä taidan ottaa itelle tämmösen tästä nyt saman tien taskuun. On hieno. Mä unboxasin ja sä boksasit. Mä boksaan joo. Joo, boksaan lisää. Ei meinaa ilmautuu, ei sit millään. Nyt kävin vielä viimeisenä steppinä hakee tommosen jäähdyttimen täyttösarja. Made in Biltema. Lähdetään kokeilemaan vielä sillä. Eli siinä on ohjeen mukaan sit nesteet pihalle taas ja sit tuolla jotenkin imetään vakuumi koko systeemiin. Ja sen jälkeen toi täyttää sit sen vakuumin nesteellä. Kuulostaa ainakin hito hyvältä. Ja samalla paljastuu, että jos sattuisi olla joku vuoto. Lähdetään kokeilemaan. No niin, täällä ollaan Tampereella ja rupeaa olemaan auto prepattu siihen osastolle. Ja nyt päästiin tämmöiselle kilpavarikkomeiningille ja Torino Racingin naapurissa niin julistetaan tää Drag and Driven ilosanoma. Huomenna lähtee messut. Ihan makea fiilis. Täällä ollaan tyhjässä messuhallissa. Kohta olisi aukeamassa Tampereen näyttely ja katsotaan paljonko tulee jengiä. Helsingissä ainakin rikottiin kaikki kävijäennätykset, niin toivottavasti siinä olisi jotakin muutakin nyt meneillään kuin pelkkää Helsinki-ilmiöä. Toivottavasti Tampereella tapahtuu sama, niin se on kyllä hyvä kaikille motorsportin lajeille. Tyhjät hallit. Vielä on niin hiljasta, kohta on tupa täys. No niin, täällä ollaan Tampereella ja Hot Rod Rock Show lähti käyntiin. Saatiin tehtyä kyllä ihan huippuosasto. Ja nyt on kisavarikkomeininki. Ja täällä on kaikki autot vähän niin kuin oltais kilpailuvarikolla. Vähän erilainen kuin Stadin paketti. Ja Torino Racingi saatiin tänne kylkeen ja tosi makea. Tuo hyvä porukka ja hyvä tiimi. Lähdetään tästä painaa messua läpi. Niin viime viikonloppu oli niin kiva Helsingissä olla, että nyt piti tulla uudestaan tänne. Saa lajia näkyväksi ja autoa tutuksi.
Tää on mitään ongelmaa. Ei mitään. Mitä ongelmaa? Kaikki on hyvin. Kyllä me katon vanhat jaksot. Iltabileisiin ei jakseta. Niin, sit mennään saunaan ja nukkumaan. Varmaan niinku siitä miettii, että kyllä me tässä kiire tulee. Joo, auton kanssa tulee tosi kova kiire, mutta pitää se sanoa, että täällä on niinku järjestelyt ollut tosi hyvin. Joo, Siis et järjestäjän puolesta, niin tää on niinku tosi onnistunut. joo, tää on tosi hieno. Täällä on niinku, meistä pidetään hyvää huolta täällä. Täällä on niinku hotellit ja sitten tosiaan aamupalat ja on ruokailu järjestettiin. Tänne on kiva tulla. Jos on mahista, niin tulkaa ihmeessä sitten ensi vuonna. Jos on mahdollista, jos on oma auto tuoda näytille, niin kannattaa tuoda. Vielä ei ole päästy itse kiertelemään täällä näin, mutta tarkoituksena olisi jossain vaiheessa päästä kiertelemään. Ja yleisö on ollut tosi kiinnostunut. Tästä saan taas puhua koko aamupäivä. Joo. Nähdään Porissa. Porissa on kisat oliko se 6. päivä? Joo, 6.6. on Porissa. Joo. Tehän menette varmaan jo aikaisemmin aiemmin. No niin, kiva päästä messulle ja on se messuvärkkääminen sit aina vähän tekemistä. Lähdetään vähän perkaan, että miten se nyt käytännössä tapahtuu. Et tässä näyttää nyt vaan, että meillä on tässä osasto vaan pystyssä, mutta onhan taustalla tapahtunut aika paljon. Et ylipäätään tänne, koko varikon rahaaminen tänne. Ja todellisuudessa me ollaan sitten tässä tietysti Torino Racingin kanssa, meillä on ollut pari erillistä tapaamista. Niissä on käyty läpi, miten tämä osasto pystytetään. Sitten me ollaan teetetty vaatteita. Siellä on hienoa vaatetta Torino Racing. Sen jälkeen myös yleisövapaa. Sitten on taustalla näkyy banderollia, on teetetty mainosfirmassa. Ollaan tehty rolluppeja, muutamia erinäköisiä. Nämä on myös toisen mainosfirman hommia. Sitten on teetetty flyeria. Tietysti nämä kaikki on sitten vielä pitänyt suunnitella. Et hyvästä suunnittelusta on lähtenyt niin hyvän osaston tekeminen. Nyt ollaan sitten se kaikki saatu jumpattua tänne, että parin trailerin voimia ja kaikki tää urheilu, niin ei ole ihan yhden miehen homma. Suht iso juttu tämmönen hyvän osaston tekeminen, mutta on se nyt hieno. Nyt hilattiin sitten koko varikko tänne, että painettiin auton kanssa tuon peräkärryn kanssa tänne ja tehtiin tähän tämmönen puolivalmis setuppi. Otettiin hydraalinostimilla auto ylös ja vähän vaihdettiin rengasta siihen ja laitettiin tuohon rengasta esille, että pääsee vähän kurkkiin akselistoon ja muuta hommaa. Aika paljon herättää huomioon ja saatu arvokkaita keskusteluita tosta. Se on hienoa, että laji kiinnostaa ja kannattaa tänne asti raahaa kaikki rompeet. Nyt ollaan paikalla ja nyt sitten nautitaan hedelmistä ja paljon on kiinnostunutta porukkaa. Jes, Juka hommat hiitee. Nyt ollaan Tampereella Hot Rodded Rock Showssa. Saatiin auto tänne näytille ja täällä on porukkaa tosi hyvin paikalla nyt. Ja täällä on vähän paremmat valot kuin Helsingissä, tai paremmat ainakin sitä on enemmän. Ja nyt laitettiin noi auto omat valot päälle tänne. Vähän näyttäisi erilaiselta kuin siellä Helsingissä. Muuten sama juttu. Tänne laitettiin enemmän näitä peilejäkin tonne alle. Tonne taakse tommoset 4/3 peilit, että näkyy toi taka-akseli ja pakoputkisto hienosti. Ja sitten samat peilit, mitkä oli Helsingissä, on nyt kaikki tuossa sivussa tommosen ryppäinä, niin näkyy sitten se koko alusta sieltä helpommin. Ja toisella puolella on vielä tuolla edessä, että näkyy sitten kromatut starttimoottorit ja muut kromiosat siellä hienosti. Huomasin, tuossa on meillä tullut naapuri Riihimäestä äärimmäisen mielenkiintoista kalustoa. Lähdetään vähän kattoo, mitä siellä on, mikä meininki. Morjesta. Moro. Tultiin tutustua riihimäkeläiseen kalustoon. Joo, Mikä mies ja mikä auto? Järvisen Joonas ja Volvo 940 Turbo. Vähän muokattu. Katsotaan vähän konehuoneeseen. Joo, On upea työnjälki. joo. Se on vähän muuttunut viime vuodesta. Mikä moottori siellä on pohjalla? No nyt siinä on LS. Tommonen Silverado LS 53. Sitä nyt on vähän muokattu, mutta ei nyt mitään ihmeitä. Plus nuo ahtimet sit päälle ja vesimetsku. Ja... Vesimetanoli toimii jäähdytyksenä sitten. Joo, toivottavasti sanotaan. Niin. Katsotaan miten se pelaa. Me ammutaan se suoraan runnereihin, niin Joo. miten se sitten tulee. Se on ihan arvuttelu, niin itselle ihan tuntematon systeemi. Kyllä, mutta on niitä onnistuneesti jossain autoissa ollut, niin mikä jottei. Testin kautta. Niinpä. No, mitäs sitten häkki sisällä? No häkkihän on nyt toi Dokoli häkki 7 puokki, että se muutettiin siitä. Siinä oli AKK liite J mukainen ja sehän oli niin hemmetin painava, niin se revittiin ehjänä tuolta pois ja tehtiin kokonaan uusiksi. Ja sitten koko takarunko tehtiin uusiksi tähän autoon. Keula muutettiin paljon kevyemmäksi, se on kaikki Dokoliin. Paljon vaan painoa pois, kun pystyi tekemään. Joo. Ja onks missä on tarkoitus ajaa sitten? No, pyritään Kauhavalle pääsee sitten ekaan.
eka SM-kisa vetti ja sit pitäis kokeilla. Katsotaan nyt, toivotaan, että kaikki menee hyvin penkissä ja saadaan vehkeet pelaan. Sitten ehkä. Nyt tultiin kattoo mielenkiintoista Rambleriä. Mikä mies, mikä auto? No Kohmokan Hannu Riihimäeltä. 60 Rambler 2 DHT, 540 isolokko, 750 heppaa noin, 94 mennyt varttimaili, 225 loppunopeus noin suurin piirtein. Itse ollut lajin parissa vuodesta 87 motoparkin perustamishommista. No 40 vuoteen mahtuu aika paljon. Yhtään välivuotta lajin parissa ei ole. Nyt on hurja laite alla kyllä. Valtava kone ja kevyt auto. Joo, kyllä se niinku 60 jalkaa 126. Se on ihan ripeä. Se on kova, se on kova. 5-9 kasimailla. Joo. Mites nyt tulevalle kesälle sitten? Onko se tiedossa mistä alkaa? Joo, Kauhava 17. toukokuuta SM-sarja alkaa. Sieltä aloitetaan sitten viikko ennen juhannusta motoparkki SM. Sitten on heinäkuun 18. päivä Kauhava, sitten syyskuun eka viikonloppu motoparkki. Joo. Mikä luokka sulla oli, missä sä ajat? Pro ET. Joo. Eli niin kuin siinä on aikaikkuna 9,0-13,99 Joo. rakettia. Jes, siitä valitaan. Joo. Sportsman ET ajetaan samassa ryhmässä. Ne on yhdistetty. 13,99-19,99. Se on aika huima silleen, että jos mä ajan vaikka 18 sekunnin autoa vastaan, mä venaan 9 sekuntia viiva. No niin, sä lähdet samaan aikaan tähdätään maaliin. Tai on sun lähellä samaan aikaan maaliin. Joo. Mites toi pyöräkotelot on aika hurja. Mikä rengastus siellä on sitten? 3-1 kertaa 18 vuotta. Joo. Hyvin toimii. Joo, kyllä se. Joo, kyllä. Ja sit siinä on, tää on katsastettu katuauto. Ei se Prisman parkkihalliin päräyttää, niin siellä soi hälyttimet joka autossa. No itse asiassa varmaan soi kadullakin, jos ajaa toisten autojen ohi. Kyllä. No se hälytä. Se olisi ihan hauskaa kyllä ajaa Prisman parkkia. Olis, joo. Varsinkin mä muistan mun entinen auto, niin semmonen 10 sekunnin pikkulohko Olssi, niin Riihimäen Lintin parkkipaikalla. Samaan aikaan joku tällainen uuden Audin omistajapariskunta tuli samaan aikaan autolle kuin minä. Mä hyppäsin Olssiin, siinä oli 3,5 tuuman sivuputkesta. Se muija niin varo silleen, että mä pääsen ensimmäinen omaan autoon. Sitten se rupesi avaa Audi-oven. Mä löin käyntiin silleen, että niin johonkin 3-4 tonnia. Vittu hyvä, ettei se ollut paskahalvaus. Se ei niin katso tosi paha. Ei arvostanut. Se ei unohda sitä päivää ikinä. Kyllä mä ymmärrän, että se säikähtää. Säikähtää ja kyllä se on, kun vaparilla työnnetään, niin, ja sitten jos vielä suoralla putkella työnnetään, niin se on kyllä se meteli on julma. Ja kun kuutiotuumiin, niin se niin, on se kyllä lähtee aina silleen niin pärähtämällä käy. Joo, räjähtää oikein. Niin. Joo. No kiitos hei sulle haastattelusta. Joo. Kiitos.